so far. Lütto. Tänään on tämmönen haaste, mikä tuot kommenteista poimittiin. Tehtiin vähän omalla tyylillä kylläkin. Rangaistuksena häviäjä ottaa yhdet puheet tatuoinnin. Mitä? Mitä sä mulle kertonut tosta mitään? Mä päätin sen just. Esitetään 7 kysymystä, koska me ei keksitty enempää. 2 päivää me mietittiin kysymyksiä. Mulla on 9. Okei, no mulla on 7. Mutta mä voitan silti. Sulla on 6. No joo, 6. Miksi sä sanoit mulle, että pitää tehdä 90? Siis sä suunnittelitte. En mä tiedä. Mutta 7 kysymystä, tai 9 kysymystä. 9. Kysymykset liittyy muuhun, ja Patrik vastaa muuhun liittyviin kysymyksiin, että mitä mä ajattelen asiasta ja jotain. Tai mikä on faktaa. Et jos mä kysyn kysymyksen, niin Patrik pitää tietää, mikä olisi mun vastaus siihen. Elikkä tällainen setti. Oliko selvästi pohjustettu, mutta... Ja sama toisin kuin tämä. Ehkä te saatte sitten tässä ideasta kiinni tässä sitten jossain kohtaa. Aloitanko mä vai aloitatko sä, kun sulla on 9 kysymystä? No jos mä aloitan. Aloita sinä. Mä aloitan nyt aika helpolla. Joo. Mikä on mun lempiartisti? Nimeä vähintään 3. Vähintään 3? No ei ne yksikään oikein. Mötley Crüe, Guns N' Roses ja Ed Sheeran. Oikein. Noniin. Hyväksytään. Tää on helppo kysymys. Mut aloitetaan helpolle ja lähdetään sitten tonne vaikeisiin lopussa. Nimeä mun lempi tamperelainen. Patrik Tamminen. Yksi riittää. Patrik Tamminen. No. Jesse Palanto. Joo niin. Sieltähän se tuli. Menikö oikein? Joo. Palano Jesselle terveiset. Joo. Mun vuoro. Niin mikä on mun sellainen ikimuistoisin taikka lemppari surfi matka? Missä, kenen kanssa, milloin? Katsotaan, tiedätkö jotain noista. No siis Balillahan se menee. Aha. Ja se oli se oli viime vuoden puolella. Aha. En muista kyllä kenen kanssa oli, mutta Joo. Tämän... No. Kaikki väärin. Okay. Ei kun viime vuoden puolella. Tani. Se oli oikein. en tiedä. Se on oikea vastaus on siis Portugalin eteläkärkeen ajettiin ja sitten sieltä ajettiin sitä koko länsirannikkoa, kaikkia eri spotteja. Mm. Hyvän ystäväni Jopen kanssa. Okei, no se oli se mun toinen vaihtoehto, että mä meinasin vasta. Okei, eli tää oli väärin. Joo, tää oli väärin. Elikkä... Mä pistän kirjaan tänne, yks. Eli... Mitä? 1-1. Mä vastasin ekan oikein. Okei, 1. Sä vastasit ekan oikein. 1. Näet. Nimeä 3 mun lempiartistia. Aha. No tämähän on helppo. Venä. Cheek. Joo. Children of Bodom ja Jonne Aaron. Mistä sä ton voisit tietää? No kai mä nyt tiedän sun lempimusiikin. Tää on... Anteeksi, ei saa kiroilla. Oliks se oikein? Olet. Kyllä toi Bodom oli aika hyvä haku multa mun mielestä. Mulla on 2 pistettä. Mut toi on helppo, kun kaikki noi 3 artistia on kuitenkin saman genren ympäri. No sillä mä katson mietinkin sitä, että kun sä kuuntelet tollaista genreä, niin sit ne on kaikki niinku samaa genreä. Se on kyllä. Niin on saatu, oli aika helppo päätellä. Niin oli, joo. No okei, nyt on helppo. Paljon mä oon pitkä? 185. Väärin. No? 183. Ai, no. Se on kiva, että Sami pitää mua niinku noinkin pitkänä. Elikkä 2-1 sulle. Joo. Jaha. No hei, mulla on tässä 3:ssa tämmönen, että mikä on mun lempiruoka? Lempiruoka. Mä veikkaan, että tää on kompa. Tää on kompa kysymys. Mutta ihan villi veikkaus. Hernekeitto ja keissapatukka. Oikein. Sä tilaat sen aina, kun lähdetään kaupungilta yöllä paarista kotiin. Mä oon ajatellut taas yhtään. Olipa helppo. Eli mä saan pisteen tästäkin vai? No tästäkin. Eli on se 3-1 nyt? On, nyt sun kannattaa vähän niinku semmoinen. Okei. Okay. Onko se mun kyssäni vai? Oh. Okei. Okay. Noni. Niinku sä tiedät, niin toi mun polvihan on mennyt joskus aika säpäleiksi. Mm. Mitä mä tein silloin, kun mun polvi meni aika säpäleiksi? No siis... Sähän olit surffaamassa ja... Ei kun, anteeks, nyt täytyy ottaa tämmöstä. Mä ajattelin, että mennäänkö tolla vai? Sä vedit wakeboardiin silloin ja olit reiliin menossa ja... Se sit jatko toiseen suuntaan ja...
sä jatkoit toiseen sun. Se oli oikein. Mm. Piste. Joo. Joo. 3-2. Loistavaa. Tää on tota noin niin, kans semmonen kysymys, minkä sä oot jo esittänyt, elikkä kuinka pitkä tää mun jumalainen vartaloni on? 171. Se on 173. Tää on jännä, miten tota, mä näen sut pari senttiä lyhyempänä kuin sä oot, ja sä näet mut pari senttiä pidempänä kuin niin. No onkohan mulla sit se, että mä pyöristän aina pari senttiä ylöspäin niinku kaikki, että mäkin tiedän, että sä oot 183. Sehän pyöristetään 185 ja just 181, niin sehän pyöristetään 183. Niin kun mä just ajattelin sitäkin, että johtuuko se sit siitä, että jos sä oot 173, niin mä pyöristän sen niinku seuraavaan tasalukuun, eli 171. Niin, no siis sitä mä, mulla on kanssa se, että just 171, niin sehän pyöristetään järjen mukaan 173. Niin kun sä oot kumminkin sen verran lyhyt, että se on pakko pyöristää alaspäin. Niin no, se on ihan joo, se oli väärin. 3-2. Joo. Hei, anna palaa. Mitä mä syön aina aamupalaksi ja mitä siihen tulee? Smoothie ja siihen tulee kaurahiutaleita, marjoja. Mä en nyt rupeen luettelemaan erikseen mitä marjoja. Sitten siihen tulee kananmunan valkuaisia ja tota, sit siihen tulee prodejauhoa. Siinähän ne. Siihen tulee vielä maitoa totta kai. Joo. Siihen ei tule maitoa, okay. Eikä tule prodejauhoa. Joo. Siihen tulee kananmunan valkuaisia ja keltuaisia. Joo. Ja sit siihen tulee rahkaa ja mehukeittoa. No niin. Mut annetaan piste. Puolikas. On, ei kyllä se, kun tämähän oli vähän niinku bonus, että mitä siihen tulee. Et kyllä sä niinku tiedät selvästi, mitä mä syön aamupalasta. Ja oot vähän sivusilmällä tarkkaillut, mitä sinne tulee. On tarkkaan. Elikkä tää menee nyt semmoiseen hommaan, että tää on 3-3. Elikkä siis, mä olin tossa vähän aikaa sitten niin Espanjassa ja mä kävin siellä tota tämmöisellä auramerkkisellä parturilla. Joo. Leikkaamassa hiukseni parvekkeella ja tota hashtag parvekkeella. Joo. Kysymys lähtee, kuuluukin nyt, että minkä takia tota noin, niin mä leikkasin ne mun hiukset ja ketä oli se henkilö, joka tuhosi mun itsetunnon sillä yhdellä kommentilla? Mä saatoin sanoa sulle keittiössä, että kun sulla oli se pitkä tukka ja se oli jotenkin hassusti, että sä näytät aivan Game of Thronesista siltä Lannisterin kääpiöltä. Mm. Mikä sen nimi on? Onko se joku, en mä muista sen nimeä. Joku Tyrion tai joku. Eikä se sen nimi ole. No, se, no, se Lannister. Lähetään se tohon videolle. Joo, se tuli nyt tohon. Joo. Ja mä sanoin tosiaan, että sä näytät ihan siltä Game of Thronesin kääpiöltä, paitsi että sä oot huomattavasti pidempi, koska kääpiön alamittahan on, alle 150 senttiset on niinku vasta kääpiöitä, ja sä oot kumminkin yli 150 senttinen. Pikkasen. Mutta sä otit sen sit siitä jotenkin niinku vittuiluna, ja siitä meni 15-30 minuuttia eteenpäin meni, kun mä olin parvekkeelle tuli, ja siellä se auramerkkinen bartori leikkasi sun tukkaa pois. Mähän siitä en ole ihan hirveästi pitänyt, että sä menit tekemään niin. Joo, et. Ja mä en ihan hirveästi pitänyt siitä, miten sä sen asian mulle ilmasit. Ja sä et sä ihmettele, että minkä takia mä en löytänyt sieltä ketään. ei tää ole helppoa. Ei ole helppoa. Saanko mä pisteen tosta? Saat pisteen siitä. Joo. Onko se mun kysymys? Mm-hmm. No kuka on mun lempi suomalaisurheilija ja minkä takia? Lempi suomalaisurheilija? Tota. No hei, tähän nyt on helppo. Ei oo Jesse Palamo. Ei oo. Sen mä oisin sanonut, se on leikattu pois tosta. Mutta joo. Kimi Räikkönen. Oikein! Siihen ei oo niinku mitään selitystä vaan muuta kuin, että se on suhteellisen päällikkö. Ja sä siinähän se selitys onkin. Se on niin päällikkö, äijä. Sä saat pisteen tästä. Joo, 4-4. Mä olin ihan varma, että sä et tiedä. Kyllä sä oot sitä sen verran hehkuttunut. Sä täkäilet aina mua Kimi Räikkösen videoihin. Ah, niin täkäilen. Joo. Joo. No, mä muistan tän kutoskysymyksen. Mm-hmm. Mikäs on mulle semmonen jokavuotinen vuoden kohokohta? Se on joka vuosi, se on aina kerran vuodessa. Ja tähän ei lasketa siis niitä kertaa, kun sä tulet Tampereelle mulla kyllä. No niitä ei lasketa tähän. Okei. Niitä on useampi. Sitten tää on helppo. Pitäis tietää. Turun Ruisrock. Kyllä. Ei oo Ruisrockit voittanut. Ei oo. Se on 5-4.
Onhan on muutkin festarit kovia, en mä sillä. Sitten tällainen kysymys tähän väliin. Joo. Jos olisit saanut valita kenet tahansa Love Islandista sun pariksi, niin kenet olisit valinnut? Siis ihan kenet tahansa. Huom, joku semmonen, joka siellä on ollut, ei voi valita Anna Aprelta. Joo. Ihan kenet tahansa. Siis ihan kenet tahansa. Kaikista, ketä siellä on ollut. Joo. Mä en tiedä, kun tää menee videolle, niin mitä mä voin vastata, mutta... Rehellisesti. Kyllähän mä olisin varmaan Pauliina valinnut. Aa. Mä laitan sulle miinuspisteen tästä. mitä sä odotit, että mä olisin vastannut? No mulla luki täällä siis, että Patrick. Okei. Okay. Miksi sä niin ajattelit? En mä tiedä. En mä hirveen läheisiä siis missään kohtaa sulle. Ei kyllä ollut. No mutta mä annan pisteen sulle tosta, kun sä vastasit kuitenkin sillä rehellisesti. Ja tämähän nyt oli vähän ontuva tää kysymys, koska... Se oli pikkasen ontuva. Mä annan sulle, että tää on nyt 5-5. Joo. Ja sit mulla on tää... 7 kysymys tässä, niinku huomaat, niin se on tyhjänä. Aha. Niinku varmaan kamerakin näkee tosi hyvin sieltä. Laitanko mä pisteen? Ei, vaan mulla on ihan tämmönen... Tämmönen, minkä sä voisit ehkä jopa tietää. Joo. Tai pitäis tietää, jos sä oot hiukankaan mun juttuja Espanjan lomalla kuunnellut, niin... Yksi asia, mitä mä haluaisin tehdä työkseni, mikä on yksi semmonen vähän niinku unelma. Ei mitään hajua. Siis mitä? No, okei, mä kysyn näin, että mikä on semmonen sarja, missä mä haluaisin näytellä? Eihän tätä nyt voinut ottaa vakavasti, koska mä luulen, että se on läppää ollut aina. Ei, se on totta. Siis se on totista niinku totta. Siis sä haluaisit ammatiksessa näytellä Salatuissa elämissä? Just näin. Ei. Ei oo kovempaa sarjaa. Mä luulen, että toi oli sit vitsi, vaikka sä aina sanoit. Ei, kyllä se on. Se onhan totista totta. Ei, herra jumala. Joo. Poikki. Poikki. Eli mä saan pisteen tosta. Niin saat. Nyt munkin pitäisi saada piste. Mulla ei ole kysymyksiä, mutta... Ei haittaa, mulla on sulle vielä yksi. Koska tää on ratkaiseva, niin mä alleviivaan täältä mun oman mielipiteeni, niin sä voit tarkistaa, että mä huijaan. Joo. No, ootko sä valmis? Jos saunoo paljon, niin kumpi on mun mielestä parempi? Kertalämmitteinen vai jatkuvalämmitteinen kiuas? Sähän aina puhut, sä oot kova saunomaan. Sähän saunot jopa kerran vuodessa, se on... Kunnioittava saunomaan. Niin. Mut jos saunoo paljon. Niin, jos saunoo paljon, niin se on jatkuva lämmitteinen kiitos. Kyllä. Oikein. Ja tasapeli. Tasapeli. Jaa, mites sen rangaistuksen kanssa nyt sitten? Se on varmaan niin, että molemmat ottaa. Eihän se niin voi mennä. No äkkikuolemaan mä en suosta, se on liian. Ei, se on ihan liian. Ei, mä en lähde äkkikuolemaan kanssa, ei. Ei tätä video voi siitä, julkistaa ei, siitä tulee vaan itse tuntoon mennä. Niitä on jo ihan riittää. Niin on, niitä on vieläkin parannellaan tässä. Niin on. Eli 7 kysymystä ja molemmat sai 6 pistettä. Molemmat vastasivat vaan toisen pituuden väärin. Niin. Noin. Joo. No. Ei saatu tälläkään kertaa kumpikaan 7 oikein. Ehkä huomenna sitten.